No niin, tehdäänpä tässä kaverin kanssa pienimuotoinen tämmönen iltalenkki. Tulimme tänne, tai menemme tuonne Savonlinna tuohon rautatieasemalle huomista aikataulua vähän katselemaan, että koska olisi vähän niinku tartutuksena käydä Parikkalassa päiväreissulla, että nyt se mennään tosiaan katsomaan, että monen aikataulun myö lähdetään huomenna, monen aikaan lähdetään tosiaan käymään Parikkalassa huomenna, että joo, täällä on pimeetä ja hivenen kylmä, että pakkasta varmaan pari astetta ehkä suurin piirtein. Ja tuossa edessä näkyy se Savonlinnan rautatieasema, joo, että hiljasta täällä myös on, juu, että joo, että myös samalla myös tehdään iltalenkiä tässä, että sen lisäksi, että katsomme huomista aikataulua, niin että me katsomme nyt aikatauluun, niin sen lisäksi teemme nyt iltalenkinkin tosiaan, että tämmönen erittäin pieni tämä rautatieasema on tässä, niin joo, mutta ei kai tässä, että nyt ei tässä minulla tämän kummempaa, että kohta varmaan videota lisää tulee, että jatketaanpa harjoituksia.